Niin, ilmeisesti mä en ole kovin ihmeellinen tekniikan ihmelapsi, kun mä yritin tässä nyt vähän katella. Niin, mulla kesti ihan hullun kauan löytää noi kommentit niin kuin tästä kännykästä. Mä ajattelin, että mä olisin niin kuin kommentoinut niihin jotain. Ja sit mä ajattelin, että olispa joku tabletti, niin voisin sit käydä niitä niin kuin läpi ilman sitä läppäriä, mutta täällähän nyt lukee nämä kommentit. Mun piti rullata alaspäin. Niin oli silleen vähän huvittavaa ehkä, kun miten mä nyt selitän tämän? Kesti joku puoli tuntia tajuta, että kommenttiosio on kännyköissäkin olemassa, mutta mä painelin niitä plussia ja helvetin noita lipunkuvia siinä tarpeeksi kauan, että mä tajusin, että jep, scrollaa sinne pohjalle ja kommentit löytyy sieltä. Kysymys on ollut, että no niin, hyvä kun sitä ollaan vielä elossa. Joo, mä yritän nyt opetella takaisin tähän tuubiskeneen. Mulla oli aika pitkä kuollut vaihe tossa ja siitä, kuten hyvin tiedetään, niin siitä tulee semmonen aika myrkyllinen kehä, minkä jälkeen on vaikea enää opetella takaisin tuubiin. Mutta mä en mielestäni oo mitenkään kauhean, miten se nyt sanoisi, huonolla tolalla ollut tässä, mutta silloin kun se tuubittaminen jää, niin se on tietysti vähän semmoinen surullinen juttu. Ja Bonski oli kysynyt, että milloin pelivideoita. Ja mä kuvaan nyt tämmöisen lyhykäisen klipin tässä, mikä havainnollistaa. Meinasin mennä Super Asperger Modeen. Siis kuvasin just lyhykäisen pelivideon, ja sit riippuen siitä, miten se otetaan vastaan, niin sitä peliä voisi joko jatkaa tai olla jatkamatta. Mut se peli kuitenkin edustaa semmoista superhyper tunnelmallista taikamaailmaa, mihin mä voisin ihan hyvin paeta tätä arkista taaperusta, niin sitten ei tarvitsisi enää pinnistellä. Se olisi aika idea oli mun mielestä, että tekisi vaan Let's Play-videoita koko kesän ja sitten muutamia tämmöisiä puhevideoita sinne. Kun ei niinku tiedä mikä olisi vaihtoehto, kuntoilua toki maltillisesti, mutta tuntuu, että kaikki muu jännä on ehkä vähän niin kuin suljettu pois ja mä haluaisin. Vaikka sitten just juttelin tuolla Irkin puolella, että vaikka se tuntuu pakottamiselta ja mieli on niin kuin ihan täysin sitä vastaan, että nyt sä teet paskoja videoita, älä teet tätä, älä teet tätä, niin sitä ei saisi vaan kuunnella. Ja tälleen kun on yksin kämpällä, niin yleensä siitä tulee vaan semmoinen olo, että kenelle mä juttelisin, jos sen kameralle, niin mä yritän nyt sit omaksua sen mindsetin tähän tilalle. Yritin äsken keksiä lennosta jonkun mindsetin tilalle korvaavan sanan suomen kielestä, koska siitäkin on selitetty, että ei saisi viljellä niitä anglismeja sinne väliin, mutta mä nyt kompuroin tälleen ensi alkuun, se mulle suotakoon. Mä oon ilmeisesti puhunut myös tästäkin. Pystyykö zoomaan? En olekaan uniongelmista kuullut minkälaista settiä. Mä flippasin jotenkin ihan täysin viime syksynä ja kärsin jatkuvasta täyskyvyttömyydestä nukkua aina viime kuuhun saakka. Jouluna eeppinen 3 päivän putki ilman unta ja samanlaista settiä yleisestikin. Bentsoa ja antihistamiinia siinä sai sitten naukkailla. Nyt kun kesä tulee ja elämäntilanne vähän stressittömämpi, niin vähän parani. Mutta unikyvyn menettäminen on todellinen helvetti. Laitetaan taas puhelin pois. Niin unikyvystä sen verran, mitä mä nyt niin kuin omia kokemuksiani olen tässä viime aikoina kertaillut, niin tuntuu, että mulla hyvin paljon fyysinen rasitus sekä mielenlaatu ja ahdistus, niin ne vähän niin kuin pistää mut semmosille ylikierroksille, että mä meen joskus 10-11 punkkaan ja jo siinä vaiheessa alkaa ahdistaa, koska mä tiedän, että nyt mulla on uniongelma. Ja sit se ruokkii just sitä ahdistusta, että ei pysty nukahtamaan. Ja sit kun sä lopulta nukahdat, niin ensimmäinen herääminen tulee siinä parin tunnin kieppeillä silleen, että
Että sä heräät, havahdut, käyt ehkä syömässä jotain jääkaapista ja sitten se ahdistus tulee takaisin, koska silloin sä rupeat huolestumaan siitä, että nyt mä en pysty nukkuun, nyt mä en pysty niinku nukahtamaan uudestaan. Ja sit sä oot silleen, pyörit siinä ehkä vartin viiva tunti 15, mitä nyt heittelen näitä lukuja ihan päästä. Ja jossain vaiheessa sitten luovutat ja pistät kahvinkeittimen päälle ja menet dataamaan koneelle. Ja siinä silloin toimii semmoinen ajatus ainakin mulla, että okei, feilasin nukkumisen täysin, nukuin vaan jonkun 3 tuntia. Joten valvotaas nyt niin kuin seuraavaan iltaan saakka koko vuorokauden tai siis sen päivän yli. Niin sit varmasti saadaan unta, kun sitä univelkaa rupeaa kerääntymään. Ja tämä ajatus on toki ihan jalo ja semmoinen jollain tavalla perusteltavissa oleva, mutta mä oon ainakin itsestäni huomannut sen, että siinä vaiheessa, kun mä noin teen, niin mä oon entistä väsyneempi seuraavana iltana ja entistä kovimmat paineet nukahtaa uudestaan. Ja sit se stressi niin kuin kertautuu vielä sieltä, että nyt mä en pysty taaskaan nukkumaan, vaikka mä oon valvonut koko yön lähestulkoon. Ja sit mä en nuku. Ja sit jos mä nukun, niin mä nukun 2 tuntia kerrallaan. Mutta nyt viime viikkoina ja viime kuukausina tämä tilanne on ollut tasoittumaan päin. Mä oon pyrkinyt vähentää kofeiiniä jonkun verran. En tietenkään ole pystynyt kitkemään sitä täysin. Tupakointia olen vähentänyt siinä määrin, että katsotaan kännykästä. Tämä on hauska, kun nykyään kaikki pitää katsoa kännykästä, kun ei ole omia ajatuksia. On vain cell phone thoughts. Niin täällähän se sanotaan. Quit Now-applikaatiossa. 8 päivää 21 tuntia ilman tupakkaa, niin olen vähentänyt sitä. Kofeiinia sekä liikunnan määrää. Tämä on vähän tämmöinen juttu, että aika moni ihminen tyrmää sen mun ajatuksen siitä, että mä liikun liikaa. Ja siitä sitten tulisi nämä uniongelmat. Mutta jos mulla on niinku muutama vuorokausi silleen, että mulla on tasainen ravinnon saanti, esimerkiksi 4 semmoista maltillista lämmintä ateriaa päivässä, ja sitten ei juuri lainkaan fyysistä rasitusta, niin mä menen nukkumaan 9:00 ja mä saatan saada katkeamatonta unta aina 5:00 saakka aamulla. Ja se koko tunne silloin, kun sä heräät 8 tai jopa 9 tunnin yöunien jälkeen, niin se on aivan erilainen. Jos oot tottunut saamaan keskimäärin semmoista rimaa alittavaa 2-4 tuntia yössä, niin kyllähän se tunne on ihan koko lailla erilainen silloin, kun koet levänneeni riittävästi. Tämä on toki kaikki on pakko niin kuin ajatella silleen perspektiiviin, että jotkut ihmiset haluais ja nukkuisi mielellään yli 10 tuntiakin, jos olisi mahdollisuus. Itse olen vain kiitollinen siitä ja koen sen suorastaan ihmeenä, jos yön aikana kellottuu 7 tuntia unta, mikä on mun mielestä aika avesomea jo. Niin nyt ollaan oltu kyllä, vaikka tänään olikin niin väsynyt olo jo, että mä päätin sitten vetää suihku-kahvi-suklaakombon, josta sitten syntyi toi äskeinen pelivideo. Niin mun oli pakko tehdä se jumpstartatakseni tajunnan tasoni täksi päiväksi, jotta mä pystyisin valvoa sinne iltaan asti. Mä oon tosi iloinen siitä, että mä saan tänä vuonna aika hyvin varmastikin nukuttua, koska huomenna pitää mennä psykiatrille selittämään siitä, että miksi 34-vuotias mieslapsi haluaa vaan istua tietokoneella ja tehdä YouTube-videoita ja taianomaisia Let's Play-videoita kirstuun saakka. Niin pitää mennä siitä sitten keskustelemaan, että pitää pystyä perustelemaan se jollain. Mulla ei ole semmoista mitään järjellistä puolustusta rakennettuna. Ja kuinka voisikaan olla, koska mä en ikinä kasvanut aikuiseksi, vaan musta tuli vähän tämmönen erilainen tyyppi, mitä tulee aikuisuuteen. Tosin niin kuin vastuunotto ja tietynlaiset arvot, mitkä aikuismaisuuden mukana tulee, niin totta kai mä olen ne omaksunut. Mun mielestä ne on kunnioitettavia arvoja. Mutta noin muuten, niin mun mielestä elämässä olisi melko tärkeää olla mieleltään ja
keholtaan suhteellisen terve. Onnellisuus ehkä jopa tärkeämpää. Ja sitten jos olisi vaan niin kuin vaikka liikuntaa, kourallinen kavereita sekä YouTube. Semmoinen aktiivinen YouTube-skene versus toi aikaisempi mun 5 viikkoa murjotusta ja alkoholia. Sitten taas joku yksi bounce back video. Niin ei missään tapauksessa semmoinen, vaan puhutaan nyt ihan niin kuin oikeasti kommittautumisesta. Ja ehkä jos ystävätkin haluaisi tässä niin kuin joinata ja tukea, mistä on ollut kyllä puhetta, että me tehtäisiin jotain videoita kimpassa, niin entistä parempi. Niin se olisi eräänlainen ideaali mun mielestä mun nykylifeille ja semmoinen, niin kuin, mitä mä koen, että mun kannattaisi toteuttaa sen ohella, ettei olisi liian ankara itselleen siitä, että asiat eivät menneetkään, loksahteneetkaan niille perinteisimmille urille, mitä tulee niin kuin yhteiskunnallisiin odotuksiin yksilöltä. Niin siitä ei ehkä kannattaisi kantaa niin paljon murhetta. Myös toi psykiatrinen sairaanhoitaja on tullut yllättävän paljon siinä vastaan, että se et välttämättä ole työpaikkasi tai työpaikkasi puute. Sen takia se sairaanhoitaja onkin ollut tosi tervetullutta vaihtelua tälle toiselle hoitavalle taholle, jolle siis mennään huomenna puhumaan siitä, että miksi en jaksanut mennä työkkäriin. Ja vastaushan on toki se, että mä oon kamppaillut tässä monen muunkin asian kanssa silleen päällekkäin ja mä en nyt sit lopulta millään pystynyt itseäni pakottamaan. Kiinnostumaan siitä, mutta tää on nyt kuitenkin tarina aivan toiseen ajankohtaan, jos koskaan. Et mä tykkäisin, Let's Play on siinä mielessä kivoja, kun ei tarvi kauheasti lähteä niin kuin ruotimaan omaa elämäänsä. Siitä meillä on jo niin paljon materiaalia ja me voidaan tässä vaiheessa varmaan turvallisesti todeta tietynlaisella varmuudella, että se ei siitä ruotimalla juurikaan kurjemmaksi tai kummemmaksi muuttunut, joten ruotimisvideoita tulee, jos tulee esimerkiksi kommentteja, mistä saa sitten niinku polttoainetta semmoiseen rakentavaan keskusteluun, mutta en mä tiedä, jaksaks mä sit yksin enää. Itse asiassa tääkin on semmoinen vastuunpakoilukeissi, koska mä välttelin niitä kommentteja tosi kauan, ja sitten kun mä sain kavereilta kuulla, että siellä on ollut kuitenkin ihan positiivista kannustavaa settiä, niin mä päätin uskaltautua lukemaan kommentteja. Ja just tossa äskettäin olikin mun ensikosketukseni kommenttiosioon pitkiin aikoihin. Niin mun mielestä se oli ihan rohkaisevaa. Ehkä me voitais koittaa sitä toistekin, että avattais tämmönen avoin dialogi kommenttiosion ja mun kanssa, ja jos siitä syntyisi sitten jotain niin kuin itselle kehittävää ja mahdollisesti te saisitte te katsojatkin siitä jotain irti, niin sehän olisi niin kuin tosi kivaa. Jotkut vaikeimmista kommenteista on tietysti just niitä, mitkä pitäisi kohdata pystypäin ja miettiä sitä, että miksi niihin reagoi, kuten niihin reagoi, koska silloinhan siellä saattaa olla joku epämukava, mutta hyödyllinen totuus, minkä kanssa joutuu kasvotusten, ja sitten kun on kuitenkin varttunut näin pitkälle ja edelleen on syrjässä työelämästä, niin siinä on kysymys siitä, että on mahdollisimman hyvin harjaantunut selittelemään itselleen, että miksei pitäisi tehdä sitä ja miksei pitäisi tehdä tätä, ja sitten on kaikenlaisia reunaehtoja ja hämyinen kuvitelma jostain utopistisesta tulevaisuudesta, että sitten kun on vaikka mielenterveys sillä tolalla, fyysinen kunto tällä tolalla ja vaikka varallisuus ja vaikkapa vaatetus, mitkä lie kampaus sillä tolalla, niin sitten mä teen sen jutun ja sit mun elämäni tulee olemaan paremmin. Vaikka kuitenkin tässä hetkessäkin on niin paljon hyvää, että ei kannattaisi ehkä kiiruhtaa sulkemaan silmiään siltä, mitä kaikkea tässä hetkessä tapahtuu. Eikä joku orastava tai siis joku tavoittelun arvoinen mielenterveys, skenaario tai kuntosalilla käymisen aloittamisskenaario jossain syksyssä tai keväässä, niin siinä ei ole mun mielestä kauheasti järkeä, koska silloin tämä elämä
kiiruhtaa editse silmien. Tulee vaan semmoinen olo, että elämä on rakentunut joidenkin epämääräisten waypointien varaan, vaikka kannattaisi välillä seisahtua ja elää vaan ihan tässä nykyhetkessä ja katsoa, että minkälaisia kiksejä sillä olisi tarjottava. No mut joo, ei kai tässä nyt tämän kummempia tällä kertaa, että me palataan asiaan taas. En tiedä kuinka kauan jaksan tämmöstä. Monethan tulee aina todenneeksi, että Petrillä on taas maaninen kausi meneillään, joten siltä tulee purskevideoita ja sitten se on taas 5-6 viikkoa hiljaa. Mä en kiistä tämän mahdollisuutta, koska niinhän mä oon varmaan viime vuodet toiminut ja mä en tiedä miksi mä olisin nyt yhtäkkiä murtautunut siitä toimintamallista irti. Mutta mä toivon silti vilpittömästi, että saataisiin pidettyä tätä keskustelua yllä. Että niitä videoita voisi tulla sitten jatkossakin, koska niistä kuitenkin tulee niistä pienistä aikaansaannoksista ihan hyvä mieli. Joo, kiitos että katselitte. Palataan asiaan taas. Moikka!